kuvittaja Sari Airola. Ja mä kuvitan erilaisia töitä. Teen lähinnä lastenkirjallisuutta, mutta myös tietokirjakuvia ja erilaisia lehtikuvituksia ja muuta. Tämä oli vähän semmoinen sattumien summa, että törmäsin lustolaiseen tuolla kirjamessuilla ja sitten tuli puhetta, että Punkaharju ja Lusto ja näin, että mä sanoin, että no olisi tosi kiva tehdä yhteistyötä ja siitä myötä taksimatkalla saatiin idea, että voisin tänne tehdä jotain ja tuli nämä eläimet sitä kautta mun piirrettäviksi. Aika hieno tarina. Joo, kyllä. Todella. Ollaan tosi iloisia, että tästä tekee. Ja no kyllä. meidän firmallehan oli suuri kunnia. Siis me tehdään kyllä ihan kansallisestikin jo merkittäviin paikkoihin, mutta se, että koska ollaan puun käyttäjä, niin jalostaja, ja sitten se, että päästään Suomen metsämuseoon, niin Kyllä. se oli hieno asia.